Tervetuloa arvoisat median edustajat PK35 Vantaan yhden yhteisen medialounalle. Toivottavasti masut on täynnä. Käydään tänään lyhyesti johdetusti arvon jalkapallovaikuttajien kanssa tulevan kauden ennakkokaavailuja läpi. Ja koska tilaisuuden tarkoitus ei ole se, että minä olen äänessä, niin tämän lyhyen johdetun osuuden jälkeen teillä on mahdollisuus sitten haastella pelaajia ja valmennusjohtoa niin sanotusti one on one. Meillä on paikalla naisten liigan joukkueesta Sanna Saarinen ja Rosa Bröjer ja päävalmentaja Jari Väisänen, miesten edustuksesta chef-coachi Pablo Kunako ja kapteeni Kim Rai. Ja pienellä mainospalalla todettakoon, että Pablo on huomenna myös Casino Helsingissä antamassa asiantuntavia kommentteja Barcelona Arsenal pelistä. Just to advertise that you are tomorrow Casino Helsinki to tell about Arsenal game and talking about your career and what has happened so far. Seuran motto, yksi yhteinen, siksi sekä miesten että naisten edustusjoukkueiden edustajat ovat paikalla tänne. Otetaan ensimmäinen yhteinen kysymys kaikille läsnäolijoille. First question for all of you. Lähtökohdat ja ennakko-odotukset kauteen. What do you expect for the starting season? Pop, please, start. Your expectations. Obviously, we are a new team in Bakers League, and our first time is try to keep the Bakers League status. And obviously, it's going to be a tough league, and it will be difficult. But it's difficult to speak now before season start what we can do and where we can be. But obviously, we respect all the teams, and our first idea is get that 36, 38 points that to save the category. And obviously, it will depend if we can get that points in August or in October to think about other targets. But for sure, our first target is clear, and it has to be that. Keep our Bakers League status, and obviously, if we can get that points enough in September or in August, we will think about other targets. But we have to be clever. We have to be positive, but know for sure that it's going to be a tough league, and it's going to be a long season to go, so we'll think about game by game. Talking about targets, any personal targets? No, obviously my personal is always together with the team. And if the team do a proper season, probably all the players will have an important part. My personal target is always try to help the team, try to help the staff and the club, and obviously I want to play, I want to score goals, but for me always, in all my career, the more important is the team, and thinking about the team, then good things will happen to the players as well. Okay, kiitos. Thank you. Lähtöpäin. Ajatukset. Joo, niin kuin Pablo sanoi, niin ollaan uusi seura Veikkausliigassa ja tiedostetaan se. Ja joudutaan varmasti tekemään paljon asioita talvella, tosi kovaa duunia. Pärjätään ensi vuonna, mutta toisaalta meillä on pelaajia, jotka on pelannut kovemmissa sarjoissa kuin Veikkausliigassa. Meillä on, kyllä me tiedostetaan myös meidän omat vahvuutemme ja luotetaan niihin. Ja näin, mutta ei varmaan päästä puskista silleen yllättää. Niin kuin ehkä, vaikka mä näkisin, että PS Kemin pelityyli on vähän semmoinen erilainen meihin verrattuna. Heillä on vähän eri lähtökohdat, mutta ollaan tosiaan keskitytty pelkästään omaa tekemiseen. Ja vaikea sanoa semmoista selkeää targettia, koska ei ole silleen seurattu muita seuroja
liikaa, että periaatteessa ainoa mihin me voidaan vaikuttaa on se oma tekeminen ja mun mielestä se on etenkin viime kauden pre-season oli tosi rikkonainen ja nyt ollaan tehty asiat niin kuin todella hyvin tammikuun alusta asti ja mun mielestä ei ole sellaisia asioita, mitä on taas voitu hirveästi paremmin tehdä treenikentällä ja pyritään siihen, että ollaan valmiita kausi alkaa ja kyllä mulla ainakin ihan täysi luotto tähän joukkueeseen, että me pystytään, jos ei nyt housut kiintuisi yllättää joukkueet, niin kuitenkin yksittäisessä pelissä haastaa ihan kenet tahansa joukkueen tässä sarjassa. Hyvä. Chefki, mikä fiilis tällä hetkellä? Fiilis on hyvä, hyvä. Kausi lähenee ja sitä odottaa. Totta kai valmentajana aina eri ajatus varmaan kuin pelaajalle. Varmaan jokainen tuntee meikäläs, niin tavoitteet on korkeat. Ja 4 pelaajaa lisää, niin mestaruus on taskussa. Et sille pohjalle lähetetään. Kyllä mä olen ihan tyytyväinen totta kai tähän ryhmään. Tämä voi sanoa, että on ensimmäinen joukko, joka niin kuin voi sanoa, että tämä on mun joukko ja on itse niin rakentanut ja on päätyisi niitä pelaajia, mitä mun mielestä niin kuin olla pyritty ja hakemaan, koska meidän pelityyli on mikä on ja sen pitää olla ne pelaajat sen mukaisia. Ja totta kai tämä ryhmä, mikä on, se on, mä olen erittäin tyytyväinen ja olen sanonut koko ajan, että on se riittävä leveä, niin se jää nähtäväksi. Sillä hetkellä me tarvitaan muutaman pelaajan, mutta tämä on mikä on ja näillä mennään. Että varmaan niin kuin pojat sanoivat, että ensimmäinen askel on varmistaa mahdollisimman aikaisin ja nopeasti se sarjapaikka ja sitten katsotaan eteenpäin. Että hyvä kausi ja erittäin mielenkiintoinen. Kiitos. Jari, paljon menestystä on tullut viime vuosina. Mitkä sun ennakkoajatukset on tällä hetkellä? No kyllä, lähdetään siitä, että joukkue on jonkun verran muuttunut ja rinkki on aika pieni siinä mielessä verrattuna aikaisempaan vuoteen. Mutta kyllä mä luotan, että meillä on muutamalla vuoden, jopa 3-4 vuoden keskiarvo tipahtanut iässä, niin meillä on kuitenkin taitavia pelaajia, jotka sopii kuitenkin meidän pelitapaan ja on pelirohkeita. Ja siinä mielessä mä niinku mulla on kova luottamus kuitenkin tähän joukkueeseen, millä lähdetään tekemään duunia sitten. Niin siis keskikaan tullut tosiaan roimasti alas. Eli kliseisesti uhka vai mahdollisuus? No sanotaan, joku voi ajatella, että se on uhka. Totta kai se on uhka niin kuin siinä mielessä ajatellaan, niin kuin, että minkälainen kokemus se, että lähtee kentät pois. Mutta toisaalta se tuo myös mahdollisuuksia, että sinne tulee uutta intoa ja uutta tekemistä ja myös sitä kautta. Että no vähän siinä, että välillä voi olla huono fiilis siitä, että kokemus katoaa, koska kokemuksella on kuitenkin aina se, että ne pystyy pitämään sen rima aina tietyllä korkeudella vaikeissakin kohti. Että mun nuoret taas pystyy niin saamaan uutta intoa, uutta tekemistä sinne, niin se on niin kuin se on siinä. Sitä kautta mä uskon tuohon joukkueeseen kyllä kovasti. Ja kyllä varmaan moni muukin täällä lapsuudesta tietää kyllä meidän joukkueen niin kuin muutokset ja varmaan yrittää iskeä niihin paikkoihin, että me pitää olla valmiimpia painamaan niissä tilanteissa. Sanna ja Roosa. No niin kuin Jari sanoi, niin joukkue on muuttunut jonkun verran, nuorentunut. Meillä on tosi kovia ja taitavia pelaajia siellä ja ei lähdetä kyllä tavoittelemaan mitään muuta kuin mestaruutta. Se on ihan selkeä tavoite ja mä uskon ainakin, että me pystytään siihen. Me ollaan tehty tosi kovaa duunia talven aikana ja hiottu vielä sitä pelisysteemiä. Ja meillä on selkeästi semmoinen oma juttu, mitä me tehdään ja me luotetaan siihen. Uskon, että hyvä tulee. Joo, pyritään pelaamaan silleen omalla tasolla. Valmentajille joukkueiden pelitavoista, löytyykö yhtäläisyys? Onko olemassa yhteydessä P35 Pantaa pelitapa? Minun mielestä meillä on hyvä tilanne, että yrittää matkia naiset ja niillä kuitenkin ne on varmaan nyt muutaman vuoden aikana näyttänyt kaikki, miten meistä on. Hoidetaan ja miten pelataan ja miten pelit voitetaan. Mun mielestä siinä on hyvä malli meillä ja totta kai kun sanoin, että meillä on tietyt asiat, mitä pyritään tekemään ja haetaan sitä koko ajan. Et ehkä se pelityyli varmaan, mitä ollaan pelattu viime vuonna, tuonut meidän niin kuin tämä mahdollisuuden, antanut meidän mahdollisuus, että sitä ei hirveästi lähdetä muuta. Et
totta kai vaan yritetään parantaa asioita ja sillä mennä eteenpäin. Joo, niin kuin yhteisesti mitään semmoista niin kuin pelikirjaa tai muuta ei kyllä ole, että, mutta se mitä mä oon nähnyt, miten SEFC-joukkue pelaa, niin siellä on paljon yhtäläisyyksiä niin kuin meidän joukkueen tapaa tehdä asioita. Ja se on ollut siinä mielessä kiva, meidän pelaajakin sanoo, että kannattaa käydä katsoa paljon pelejä ja tiettyjä pelaajia seurata ja katsoa, miten he niin kuin hallitsevat oman pelitilansa ja muuta. Ja siinä meillä on niin paljon opittavaa vielä heiltä ja se on niin kuin tosi hyvä, että meillä on niin kuin näin hyvä joukkue lähdettäisiin katsottamaan. Paikallispelejä pelataan runsaasti tällä kaudella. Several derbies this season. Your favorite opponent. Suosikki vastustajanne derbys. Lähdetään sieltä. Joo, varmaan HIK. Se tulee olla kova jengi tänä vuonna ja odotan innolla pelejä. Joo, mun täytyy sanoa kyllä, että mä odotan tällä kaudella innolla nousia joukkue Tipsiä vastaan. Et heitä vastaan on aina ollut aika kova taistelu ja paikalliskamppailu, että niistä on varmasti aika mielenkiintoisia pelejä. No mä odotan näitä kaikki kolme. Tämä lisäksi vielä Hongan siihen, koska HIK on tosiaan vahvistunut. Meiltäkin lähti pari pelaajaa siitä, että muutama pelaaja oikeastaan. Ja Tikkurilla palloseura on kuitenkin semmoinen erittäin rutinoitunut joukko ja pystyy varmaan pitämään tasossa tietyllä tasolla koko kauden, mä uskon näin. Ja sitten taas Honka on vähän menetyspuolella, mutta taas on nostanut nuoria pelaajia sinne, että varmasti jokaisessa pelissä tulee makea juttu ja niitä odotellaan kyllä. Ja kohta saadaan, että HIK tuli Suomen Cupissa vastaan jo, niin se on ihan lähipäivänä. Sefki. No totta kai paikalliskamppailut, aina paikalliskamppailut. Se on varmaan sitä valmentajan ihanne viikko, että siinä on se viikko, mikä periaatteessa minun ei tarvitse olla siellä paikan päällä. Että kyllä niin pelaajat haluaa pelaa niitä pelejä ja haluaa näyttää treenissä. Se on niin mulle kaikkein helpoa aikaa, että ne paikalliskamppailut. Totta kai klubi on aina klubi, että se noustaa, mutta mun mielestä HIFK tuonut sitä lisää. Niin kipinä kaikkia ja mun mielestä oli hieno nyt pitkästä aikaa eka kertaa viime vuonna, kun menit katsoa klubi ja HIFK, sai semmoista fiilistä niin kentän ulkopuolella, että hei, tämä on jalkapallopeli. Että se on sitä jalkapalloa, sitä niin sanotusti real football. Mutta toivottavasti me tuodaan lisää maustetta siihen ja saada tämä jalkapallo niin vähän nousu. Mulla on vähän 50-50, että HIK:t kohtaan mulla on ollut aina pienet antipatiat ihan junioreista asti, että sinne on ollut mahdollisuus siirtyä, en ole ikinä siirtynyt. Ja sitten toisaalta IFK:s pelaa puolet joukkueesta mun kavereet kentän ulkopuolella, niin mikä sen kivempaa kuin nöyryttää heitä ison katsoma edessä. Että jos noista pitää valita, niin kyllä mä sitten ehkä IFK valitsen kuitenkin. Your favorite opponent, Dervis? Yeah, obviously we have two teams from the capital, and it's obviously nice to play against them because it's always a great atmosphere in the stadiums, and it will be nice to play any of that games. But hopefully we can have that same atmosphere against Robs or against Senayoki, because they are probably two of the teams that they are strong in the league as well, and obviously play against HIK because it's a bigger club in the country, and against HIFK is always a plus of motivation for us. Okei, vielä yksi kysymys finali valmentajille. Tosiaan Respect Suomen Cup käynnistyy teidänkin osaltanne vahvasti naisilla HIK, miehillä KTP. Naiset myös, naisten joukkoja harjoittelevat Jukorinia vastaan tässä vielä maaliskuussa ja sitten Mestarien liiga. Otetaan nyt tämä Respect Suomen Cup, Jari, mitkä odotukset tästä kilpailusta? No sanotaan, että kyllä odotukset on korkeammalla kuin kolme, tai sanotaan kahti aikaisempaa vuoteen. Että kahtena aikaisempaa vuotta ollaan tosiaan tiputtu karvasti muistellen ne pelit ja ollaan niin pelien pääsääntöisesti hallittu ja muuta, mutta kaveri on tehnyt maalit. Sanotaanko tämä se kapin suola kuitenkin sitten, että se, joka onnistuu siinä pelissä, niin menee eteenpäin. Ja kyllä meidän tavoite on nyt mennä korkeammalle kuin aikaisemmin. Mielestäni se on niin ehdoton tavoite. Sefki, KTP. Joo,
joo, totta kai niin kuin varmaan yksi tärkein niin kuin sarja meidänkin on niin kuin osalta on tämä Suomen kappi ja kyllä me pyritään niin kuin päästä niin pitkälle vaan kuin mahdollista, että se tietää sitä ensi kauden niin kuin europelit, jos haluaa päästä sinne, niin täällä on yksi tie ja kyllä me panostaa sitä että paljon ja toivottavasti saadaan pari hyvää vastustajaa matkalle, niin siitä on hyvät mahdollisuudet, mutta totta kai katsotaan nyt tuosta eka perjantainen varmaan. KTP:llä on vähän hampaat kolon sit viime kaudelta, että ei varmasti tule hyvä peli, mutta sitten meidän pitää olla valmis. Mä uskon toivottavasti nyt ryhmä pari päivää vielä pysyy ehjänä, että meillä on nyt aika monta huolia nyt. Että näyttää ainakin nämä kaksi kaveria siltä, että ne on molemmat pois, että muutama lisää, mutta kuten sanoin, niin yrittää panostaa ja yrittää päästä niin pitkälle kuin mahdollista. Selvä, kiitos. Olisiko tässä vaiheessa haluja kysyä vähän niin kuin yleisesti kysymyksiä? Niin, Jeffkin sanoit, että vähän huolia, loukkaantumishuolia, ketkä kaikki on doubtful tai kokonaan pois tuosta KTP-pelistä? No ihan kaikki tietää. Mä just tulin matkalta, mutta mä näin äsken tuo Pablo oli pöydällä ja fysio oli sitä mieltä, että on pois pelistä. Kimi nyt on muutama viikko pois. Sitten Lukas Garcia, sen tilanne ei tiedä vielä. Matteo. Ketä muita oli siellä? Pitää katsoa vielä. Tsekki, mille pelipaikoille vielä etsit valmistuksia? Mun mielestä niin meillä on ihan selkeät olot, että yksi veskari ja toppari. Sen on ne kaikki niin jos meidän pitää muistaa vaan, että oikea toppari meillä on joku Kimi. Kosta on kuitenkin laituri, pelannut hyvin, sama kona keskikenttä, että kyllä me eniten niin siihen puolustuspäässä. Katsotaan nyt vaihtoehto. Hyvä. Päätetään tämä niin sanottu johdettu osuus tähän. Pelaajat, valmentajat. Vapaasti käytettävissänne. Olkaa hyvät. Kiitos, että tulitte. Tervetuloa Myyrmäkeen, kun kesä tästä saa. Kiitos teille.